Taivaalliselta isältä oikeaan aikaan saatu sana voi vapauttaa sinut masennuksesta ja toivottomuudesta. Jo muutama minuutti taivaallisen isän seurassa voi auttaa sinua selviytymään arkipäivän tilanteissa. Kirjassaan Uusi päivä, uusi sinä, Joyce Meyer johdattaa sinut Jumalan äänen kuuntelemiseen päivittäin. Jokainen aamuhetki voi olla uudistumisen ja uuden toivon löytämisen paikka myös sinulle. Sinäkin voit kuulla taivaallisen isän äänen.